Lapsiperheiden sosiaalihuollon asiakasohjaus Perheneuvo tarjoaa ohjausta ja neuvontaa lapsiperheille suunnatuista palveluista. Perheneuvossa keskustelet aina sosiaalihuollon ammattilaisten kanssa. Perheneuvoon voit olla yhteydessä, kun kaipaat tukea arkeen, etkä tiedä kuka voisi auttaa. Sinun ja perheesi ei tarvitse jäädä yksin, vaan mietitään yhdessä ratkaisuja. Perheneuvo neuvoo ja ohjaa sekä tarvittaessa järjestää perheesi tarpeen mukaisia palveluita. Varhaisen tuen palveluita ovat muun muassa lapsiperheen kotipalvelu sekä kasvatus- ja perheneuvonta. Varhaisen tuen palveluiden tarkoituksena on tukea vanhempien jaksamista sekä antaa eväitä vanhemmuuteen. Palvelut ovat saatavilla koko Eloisan alueella ja ne ovat maksuttomia. Perheneuvo on kaikkien lapsiperheiden tukena erilaisissa elämäntilanteissa. Olethan yhteydessä meihin aina, kun tarvitset tukea arjen haasteisiin, niihin pieniinkin.